Good morgonella! Tämä V-logi on tehty kaupallisessa yhteistyössä Autotuden kanssa ja tämmöistä tänään luvassa. Minkä takia meidän kuvauksessa jenkkiläinen poliisiauto? Ne oli nähnyt meissä pesuvideoita aikaisemmin ja sitten ne soitti, että olisi tämmönen yksi edustusauto siellä Suomessa, että mitä jos mä pesisin sen. Mähän sanoin, että kyllä se nyt onnistuu, kyllä se sen verran likainen, että ehdottomasti. Aloitetaan homma tuolla Snowfoamilla. Ja seuraavaksi kinnastellaan koko auto, mutta ennen kinnastelua tietenkin voitaisiin näyttää pikku klippi, kun käytiin vähän koe ajettiin tossa noin, kun piti saada likaiseksi, niin tää pyörittää aika hyvin donitse. No eikö pyörinytkin. Elikkä kinnastelu toimii seuraavasti. Toisessa amperissa on snowfoamia ja vettä, eli laimennettu seos, ja toisessa on pelkkää vettä, että siinä aina sitten tää likaantunut kinnas niin huuhdellaan. Hangataan koko tuota auto läpi ja sitten huuhdellaan pois. Ja tässä se on tosi tärkeää, kun tässä ne tarrat ja muut, niin ne ei saa lähteä irti, niin sitä ei voi painepesurilla niin rajusti ajella, joten näin. Kinnastuksen jälkeen auto kuivataan. Oletteko muuten miettinyt, että miten hyvin tämä polttaa rengasta? Meissä on ainakin miettinyt. Myöhän testattiin. Kattokaa sitä. Seuraavaksi pestään lasit sekä peilit. Käytetään Dodo Juice Clear Mentholia. Eli tällä lähtee aika puhtaaksi. Tää on jopa Autotuden testivoittaja, joten tän pitäisi olla aika kovaa kamaa. Suihkuta eka puhtaalle mikrokuituliinalle. Sen jälkeen vaan kiillotan lasi. Silloin kun oli vielä pakkasta ja pestiin näitä, niin tää oli itse asiassa tosi hyvä, kun se vetäisi niin huuruun nuo ikkunat yhdessäkin autossa, mitä käytettiin. Kun käytti tätä näin, niin se ei huurtanut lähellekään niin paljon, ja sitten lähti paljon helpommin pois se huuri siitä. Jotta te voisitte nähdä, että onko tästä puhdistumisesta mitään hyötyä, niin mä puhdistan pelkästään tähän keskiviivaan saakka, niin sitten sitä on helppo vertailla. Ensimmäiseksi käytetään yleispuhdistusainetta Classic All Purpose Cleaneria. Jos olisi nahkaverhoilua, niin silloin tätä pitäisi laimentaa, mutta koska nyt ei oo, niin sitten voi pitää ihan paljon raakana. Pyyhitään sitten mikrokuituliinalla. Seuraavaksi käytetään Classic Protectanttia. Tää on niinku muovin suoja-aine. Käy koville muovipinnoille, kumille. Tää niinku imeytyy siihen muoviin ja palauttaa sen, niinku sen alkuperäisen niinku sävyn ja kiillon. Elikkä se niin kuin väri voimistuu aika rajusti. Kohta itse asiassa näette, että mitä tällä tapahtuu. Sumuta pinnalle. Näin. Ai perhana, teenpä väärin. Pitikin sumuttaa tähän mikrokuituliinaa. Sen jälkeen inkata sitä tähän. Näin. Ja sen jälkeen kuivata, eli kiillottaa toisella mikrokuituliinalla. Seuraavaksi Classic Carpet Cleaneria. Tämä on vaikea sanoa. Irrottaa kaiken liian mudasta suklaaseen kangaspinnoille, eli näin. Annetaan vaikuttaa.
Ja sitten tuota hinkataan ne tahrakohat pois. Tälleen kun tätä tekee, niin huomaa kyllä tuon eron niin kuin tosi isosti, että mä yritin vetää se, niin kuin sen puhdistusviivan tuohon puoleen väliin. Ja niin kuin varsinkin nuo ovet ja muut, niin niistä se on tosi iso se ero. Se ei ikinä kamerassa näytä niin isolta. Se vähän harmittaa, mutta tsekkaas nää klipit, huomaatko ero? Semmonen trick-tippi tässä vielä, että jos olet menossa treffeille jonkun kanssa sun autolla, niin suosittelen käyttää tätä carpet cleaneria, koska tästä jää semmonen raikas, puhdas tuoksu tähän autoon, että saattaa saada vähän irtopisteitä tästä hommasta. Tietenkään tässä kyseisessä autossa, niin se ei ole ehkä ihan niin oleellista, että jää täältä takapenkillä olijoille semmonen raikas fiilis, kun tulee tänne autoon, että no, ainahan tämmönenkin on hyvästä. Tuoksuupa hyvältä. Ei haise enää rikolliseen persikin. No sitä vähän puunattiin, se on niinku puoleen väliin puunattu, mutta arvaappa kumpi puoli on tehty. No kyllä se on tuo hantin puoli on tehty. Niinpä. Tää on kuin yö ja päivä. Se on paha, kun se ei kamerassa erotu millään, mutta sit pitää tuota... Kyllä nyt kelpaa kahden. Rossu tähän ihmetteli, minkä takia sulla on puonattu auto puoleen väliin. Niin joo, ei vielä rosvon puoli. Joo, ja sitä minä mietin tuossa, kun tulee niin hyvä se tuoksu tuosta carpet cleanerista. Ajattelin, että se on vähän ehkä liikaa tuolla takapenkin rosvalle. Että... Joo, tuo tuoksu oli heti kun avasi tuon oveen, niin tuli semmonen tosi hyvä uuden auton tuoksu. Asiakkaat ei ansaitse tällaista. Semmoisella CSI-lampulla en muuten kattoisi tuolla takapenkin. Joo, ei muuten kannata. Tehdään tähän väliin pieni autoesittely. Tää on siis Aapon auto ja Aapo on ollut Business Mafian kuvauksissa muun muassa korjaamossa semmoisella Shelbyllä ailemassa. Ja tähän väliin laitetaan pari luisua sillä Shelbyllä. No niin, siinä on meininki ja tällä voi vetää samanlaisen luisun. Kumpi luisuu paremmin, tää vai Shelby? Kyllä Shelby ehkä vähän paremmin. Siinä on ehkä vähän enemmän jerkkua kuin tässä, mutta... Ei tämäkään huono. Pitkä akseliväli auto. No, kerrohan vähän tästä. Mikä tässä on meidän? Tää on Dodge Charger 2014 mallinen aito poliisiauto Amerikan Yhdysvalloista, Kaliforniasta. Ja virkakäytössä ollut siellä. Sillä on kuskattu jos jonkin näköistä kaveria tuolla takapenkillä. Tää on sieltä poistunut käytöstä, niin otettu tänne sitten vähän parempaan talteen. Ja näytetään vähän Amerikan miehille, miten sillä oikeasti kuuluu ajaa. Käydään läpi vähän näitä varusteita, mitä tässä on, ja eroja niin kuin normaali siviilisarkkeriin. Toki tämä on kaikista huomattavin ero, tämä puskuri tässä eessä noiden vilkkujen ja muiden lisäksi. Sillä voi töniä pahiksi ja pois tieltä. Siellä on vähän tää lisävaloa, puskurissa on hälytysvilkkuja molemmilla puolilla. Ja Amerikassahan on silleen, että siellä on siniset vilkut oikealla puolella ja punaiset vasemmalla puolella. Kotimaassa aina siniset vaan vilkkuu, niin siellä vilkkuu molemmat väriä. Moottoripuolella niin siellä on viritetty V8 kone. Se puskee semmoisen reilu 400 heppaa pihalle. Ja takaveto. Saa toki nelivetosenaakin, mutta takaveto on kiveempi, niin sitten pääsee vähän luisussa. Sitten täällä on aika paljon hyviä detskuja kaikkia. Hakuvalot tietenkin. Niin tällä voi sitten tiirailla kaikki ojii ja muualle, kun kaveri on hukassa baari-illan jälkeen, niin voi ojasta lähteä etsimään. Ja sitten poliisimalleissa on peltivanteet tietenkin, ne kestää vähän paremmin. Vahvistetut jouset, isommat jarrut. Sitten voitaisiin kurkata melkein tonne sisälle tässä välissä. Joo, sisustassa erona on ensinnäkin lättänät penkit. Tää on muuten hienosti putsattu tää penkki. Se on sen takia lättänä, että asevyö mahtuu kyytiin. Kun sä tuut tänne istumaan, niin sitten Amerikan poliisit muutenkin niin ei ole pienimmästä päästä, niin ne mahtuu siihen revolverin kanssa hyvin penkkiin. Sitten täällä on rattivaihteet normimallissa, se vaihekeppi on tässä keskikonsolissa. Niin tää keskikonsoli on varattu näille poliisihärpäkkeille. Ja tässä on itse asiassa kaikki mahdolliset poliisivarusteet paikallaan, paitsi se tietokone, millä katsotaan tietoja, niin se puuttuu, mutta sille on tässä tilaa, mutta muuten on kaikki. Täällä on sitten takedowni-nappuloita, mistä saadaan vilkkuja päälle. Sitten tätä voi huotella sireeneitä ja antaa äänimerkkejä erilaisia.
Sieltä löytyy jos jonkin näköistä. Tässä on tämmönen pieni poliisiauto Niksi. Jos jäätte joskus jumiin poliisiautoon, niin pyytäkää kaverin tulla päästämään teidät pois seuraavalla tavalla. Eli avaatte apukuskin oven. Ja täällä on salainen nappula täällä. Niin täältä kun vetää, niin aukeaa takaovi. Juurikin näin. Niin sit pääsee kaveri karkuun, voi lähteä juokseen sieltä. Sitten siellä on antenneja tietenkin. Poliisiautossa pitää olla aina paljon antenneja, niin niillä jos jonkin näköisiä yhteydenpitovälineitä sitten muihin poliisiautoihin ja asemiin, niin saa niille sitten huolla. Vilkut totta kai. Katolla ja niissä on erinäköisiä toimintoja kanssa, että saa pysäytysvaloja ja saa vähän katsottua, onko syrjässä jotain porukkaa, niin voi laittaa LED-lamppuja päälle ja mitä kaikki. Kyllä se minun mielestäni niin tommosen perinteisen suomalaisen transporterin voittaa niin kuin työkalun. Vähän narnasin, kun sanoin, että poliisi tuli soittanut, että mun pitäisi tulla pesemään. Tää ei ne poliisit soittanut, vaan Aapo soitti. Itse asiassa käy vähän tähän väliin katsomassa vähän driftausta, että meneekö tää yhtään lintassa.